Siellä niinku, et ei se pelkkää siihen, että ei me niinku tilitä pelkkää, että me juodaan börstaa ja kiva kiitti moi. Et kyllä meillä on niinku... On me lahjaakin, mutta... Ehkä meidän vahvuus on se, että meidän niinku supliikki on jotain muuta kuin monilla muilla tai silleen, että... Kaikki tää suomirappihomma on nyt silleen niinku ihan naurettava yli pumpattua. Se on muodis nyt. Niinpä, teillähän se on ollut muodis niinku vissiin jo pidemmänkö aikaa. No se menee tarkalleen quote. Se on ihan totta, että me ollaan pidetty kyllä hyvin vaisuun linjaa, että siitä on meitäkin syyttäminen siinä, että me ollaan vaan oltu ja annettu olla silleen, että jengi on saanut jotain vääriä käsityksiä ehkä asioista, mutta siis silleen, että kaikki tulee ajallaan ja tässä niinpä. On nyt ainakin mun vastausta kestänyt erittäin kauan, mutta siis niinku, että homma on se, että nyt tulee, niin ei se auta enää valittaa. Ai nyt tulee. nyt tulee. Onks mitään muissa, niinku, ketä muit rappibändeitä fändäyttä? Se on hyvin harva, joita jaksaa silleen, niinku mörsärit kuunnella. Niinpä varmasti. Niin, se on se ongelma tai silleen. Ketkä saa propsia? Siibrolistiksi ensinnäkin mun mielestä. Tosi monet silleen, jotka niinku NS on niinku tosi sille, mitä sä nyt sanoit, ei niinku samoin levelle, niin jotenkin heti ottaa itteensä tollasen vähän niinku railakkaamman läpä. Mitä siihen olisi sanottavaa? Niin, mutta siis jos neidit suuttuu silleen, nyt se vanha biisi oli ja on mennyt, mutta meillä on uusi tullut usein mun punkkaan niinku remiksi. Ai tuun kyljestä sisään. No, sitä ei ole vielä löytty lukkoa, että toi meni tähän sovinismin piikkiin, mutta tietysti välillä joutuu oleen kyllä sovinisti, se on myös totta, mutta... Ei, sovinisti ei oo oikein sano tähän, mutta... Se voi olla, toi tuun usein pointti voi olla joku, joka on joillekin vaikea, mutta siis meille se ei ole vaikea, siitä me esitetään se meidän tavoin. No se on hyvä. Läppää tässä heitetään. Niinpä. Läpänottona se pitää myös pitää. Tai silleen, että ei me olla pilkoa huumorin linjalla, mutta terve järki sanonee, että nyt se kulkee se raja. Niinpä. Miten sitä keikolla käy niin nyt aika raffia hengiä? Onks mitään kommenttia? Totta, taisteluukin on löytänyt meidän keikolla, mutta siis... Sanotaan näin. Totta, kyllä se siihen menee, että käyttäytykää ennemmin silleen, että se on ihan turha kenenkään taistella. Ennemmin pitää hyvä illa, kyllä me sillä kannalla ollaan, mutta... Toisaalta jos on pakko, niin on pakko, että tehkää mitä teette, mutta yrittäkää olla ihmisiksi. No niin, heti kun tulee tämän taistelu, niin uusi veitsi ukille. Pronto! On silti ilo ja kunnia olla silti viimeisessä musta pippuri lähetyksessä. Viimeinen siis ennen kesätaukoa. Niin ehdottomasti lisää tulossa ja paljon, mutta siis. Joo, mä oon kans vitun tyytyväinen, että jäbät on tässä. Oo, hyvä meininki. Todellakin. Syökää napanne täyteen. Ja mä luulen, että toi... yritetään saatana kuin ilmaiseksi saadaan. Ja joutuu sanoa niinku kaikille nyt näille katsojille, jotka on vähän silleen, että mistäs nyt puhutaan ja mikä takkebörsse ja tälleen, niin jos niinku tsekkaa jonkun, jos on kiinnostunut tossa niinku NS Suomi räppi fenomenasta silleen, niin suosittelen kyllä ton MC Taakebörssen levyn hankkimista silleen ihan vaan sen takia, että se on niinku aika oivallinen tolle levy niinku aloittaa niinku kemutusta ja tollaista saa repeillä hullulla lailla. Eli kyseessä on huumori yhdistettynä hyvää hiphoppia, joka on aina hyvä. Tai huumori sanoo jotenkin niin vittuu, täällä on raptoriperintö sun muuta. Niin joo. No, se ei oo hauskaa. Todellakin pitää muistaa se, että räpäytys on aina perustunut, ainakin jos muut kysytään, niin läpäheittoa. Totta. Niin siitä se on alkanut ja tehdään vielä se selväksi, mikä ei ole kaikille selvää, että hiphoppi on myös saanut juurensa Jamaikalta. Elikkä, okei, ei mennä liian pitkälle, mutta oli pakko sanoa, kun jengi ei tiedä. Tää on just se hetki ja se fiilis. Joo, tää on se. Sopii käydä poistaa. I love that shit. Siinä on hinkin tuotu tili. Hinkin tili, joten... Onks moni ihminen nostanut kybään tililtään, varsinkaan tänä vuonna? Mikä... Panot yhteensä 0 markkaa, otat 10. Lopputännyt ja kunnioitettavat 4 markkaa 14 penniä. Elikkä voidaan siis... Tulkitaan ton perusteella, että niinku urheiluohjelmien juontamisen muun tevel ei tee hirveen. Totta. Nälkäpausta homma. Otetaan hinkille tässä vielä. Hinkkeen päästä mestoille. Mä kiasin tätä. Ilman mä kiasin. Get to get too much media coverage already. Me jatketaan tota... Vielä pian syöntiä ruokausta ja lähdetään baariin ja... Näin se menee. Toivottavasti ihmisillä oli edes vähän hauskaa meidän varmasti. Kiitos Davo. Kiitos Seta. Kiitos Shassa ja kiitos Masa. Tästä lähtee. Ulvonat vielä. Me poistetaan Helsingin yöhön, vatsat tänne. Olemme kylläisiä. Biisonia ja lihaa. Sikaa sortuneina. Biisonia. Mun vatsamme Helsingin yöhön. Nyt me lähdetään kesätauolle. Jälsa. Tosi. Tää on pakko kuvaa. Pitäisikö meitsinkin ottaa?
Thank you.